Tervetuloa vuoden 2021 Kalajoen Hiekkasärkät Areenalle Emman SM-finaaliin. Niin lähdetään katsomaan, millaisia autoja täältä löytyy. Tänä vuonna on saatu noin 60 autoa paikalle ja yli 80 kisasuoritusta on tämän viikonlopun aikana. Elikkä kaikissa luokissa ja kaikkia mahdollisia autoja. Että koitetaan mahdollisimman monta kilpailijaa ja autoa saada näytettyä näillä videoilla. Otetaan tähän niin kuin alkuun, niin käydään. Koitetaan näitä uusia kilpailijoita entry-luokassa niin passo- kuin SQ-puolella. Niin, mä lähden ensimmäisenä etsimään Robert Vuorenmaa Audin kanssa. Mennään hyvältä. Rapsu! Ja täältähän me löydettiin heti. Kuka oot, mitä teet, mikä auto? Robertti Joensuusta ja tonnin luokassa kilpailen tuolla Audilla. Ja katsotaan, mitä siitä tulee sijoitukseksi. Elikkä kolme kilpailua alla ja nyt finaali? Joo, kyllä. Ja yhtä ei jännitä? Semmonen pien kisajännitys. Ja siellä oli DD:n 12-tuumaisia. Joo. Seiskasarja. E-mallia. Ja mikä lankku siellä oli? 5 kilon Sun Cooperin pääte. Ja siis tässä niinku entry-tonni, eli siis se on SPL 1000 €. Joo. Niin siinähän auto on periaatteessa siihen luokkaan lasketaan toi passojen hinta plus toi vahvistimen hinta. Muita laitteita ei lasketa siihen 1000 € luokkaa. Ja autossa ei ollut muutosrajoja, että sitä saa muuttaa miten haluaa. Akun saat vaihtaa, mutta sen pitää olla alkuperäisellä paikalla. Niin. Ja ainoastaan yksi akku. Mutta toivotetaan kilpailu onnea ja huomenna, no, tää kyllä nähdään jo tänään, mutta huomenna virallisesti. Kyllä. Huomenna sitten seuraavan kerran nähdään tulokset. Kiitoksia. Ja sitten me löydettiin Punnan Matti. Päivä. Eikö huomenta? No, huomenta. Huomenta. Eli mitäs luokkia sulla oli tänään? No, mulla on tänään tällä kaudella toi Tuning Stock Plussa ja sitten tää lisäluokkana tää Master Limited. Jätit sen paineensoiton pois? Ei näillä vehkeillä, siihen lähetä vielä, mutta katsotaan ensi vuonna sit mitä keksitään. Vähän parannetaan varmaan tää kontti tulee tähän asti, tulee varmaan supilaatikkoon jatkossa. Et tehdään vähän enemmän paineensoittoa toimivampia autoja. Nyt tää lähti vähän niinku SQ-autosta, mikä nyt yritetään olla vähän jotain paineella alasta. No, onpahan talveksi rakentamista. Ja. No, siinä taas sit tekemistä talvelle, et miettii taas mitä keksii. Mitäs laitteita sulla nyt pääosin oli? Mosconin päätteet ja Mosconin prossu ja sit mulla on alppinen typär, bassot ja hybrid audio etupää. Eli tutun kuulosta etupäätä. Joo. Laajurit ja midit. Että ei ole sen ihmeellisempää. Kerropas vaikka siitä Tuning Stock-luokasta. No siis, mä lähdin ihan, mitä se katsoin Helsingin kisoihin, että kyselemään, että ehtisikö sinne vielä ilmoittautumaan, että kiinnostaisi kokeilla. Ja sit muutenkin auto ulkopuolinen rakentaminen on aina lähellä sydäntä, niin pääsee vähän sitä tekemään sitten enemmän. Niin. Ja ihan vähän enemmän tehty monipuolisempaa rakentamista, ettei se ole pelkkää sitä SQ:ta vaan. Et joutuu nähdä vähän enemmän vaivaakin tässä lajissa. Ja saa näyttävämmän auton. Juu, sitäkin kyllä. Et meillä on haastattelu menossa. Mut siis pisteitä sai kaikista muutoksista. Kyllä, tässä on nyt kaiken maailman valoja ja vitkuttimia ja kaiken maailman hommia tilattu, mutta viimeisin osa, mikä piti tulla torstaina, niin sehän tulikin perjantai, kun olin matkalla tänne
Kalajoelle, ettei sitä saanut ihan kiinni laitettu. Mut minä toivotan kilpailu onnea ja huomennahan me tiedetään miten taas käy. Niin, toivotaan nyt, että tulee sitä kirkkainta jalometallia, mut on se niin kovat vastukset, että hyvä jos pärjää. Niin, nice. Kiitoksia. Ei mitään, kiitos. Kun loppuu vielä Laineen Mikolle jotain terveisiä. Ai Mikolle pitäisi jotain sanoa. No jos mä sut vielä pisteissä, niin ehkä mä oon sit parempi jopa sinne. Onnea Mikko ensi kautta. No, nyt löydettiin tämmönen pidemmän matka harrastaja, joka on tunnettu kaiutin suuntauksista, mutta valosuuntauksille en anna pisteitä. Ainakaan tänään. Elikkä, no kuka oot, mitä teet, mikä on auto? No Lökrenin Marko, LR-importin perustaja, omistaja, pyörittäjä. Auto on tommonen köyhien ihmisten auto. Eli Kia Stingeri. Niin sanotusti perusauto, mutta sitten kun katsoin, niin ei se ihan nyt perusauto oo. No joo, se aika pitkälle tehty uusiksi. Yli 3000 tuntia. Tietää mitä saa sillä. No joo. Väsyn. ja jotain ääntä. Joo, ääntäkin saa joo. Ja vähän valojakin. Hyvin käy raportissa, vaan missä oli vähän selitetty koteloa jo? Onko siihen tullut nyt mitään erikoista? No ei, se on Tappet, varmaan ensimmäinen Tappeshorn-kotelo, mikä on autoa tehty. Ainakaan minkä mä oon nähnyt. Jotain valmiskotelomalleja kautta irtokoteloita on Harto kautta muut kokeillut, mutta ei vissiin tuommoista ihan kiinteitä perus tuommoista ole tehty mihinkään. Toi on kyllä, siis on, ja se on tosi hieno näköinen toteutus. Nyt nähdään itsekin livenä toi ekan kerran. Joo. Ja siellä etupäässä siellä oli jotain mielenkiintoisia kaiuttimia. Kerrotko niistä uudestaan? No en mä tiedä, onko niin mielenkiintoisia. Purifin keskiäänet ja SP-akustiksin diskantit ja Massiven alumakutosen midit ja jotain muuta pientä. Niin, ihan peruslaitteita. Niin, perusvehkeet. Ainakin joillekin. No niin. Kaikki on suhteellista. No niin, no. Et kilpaile, mutta auto on näytillä. Joo, auto on näytillä. Olisin ehkä kilpailukin, jos olisi ollut vähän enemmän aikaa. Mutta. Niin ilmeisesti tuli auton valmistumisen lakkauksen kanssa tuli vähän probleemia, joo, viivästyksiä. Maalaamossa se oli, olisiko ollut 7 viikkoa. Ei mennyt ihan silleen niin kuin elokuvissa. Se, meneekö koskaan? No, joskus menee. Harvemmin. Mutta, ei. Kiitos, että saa esittelet auton, että saadaan tutustua. Ja joo, totta kai. Pitää käydä kuuntelemassa jossain vaiheessa. Joo, ehdottomasti kannattaa käydä kuuntelemaan. Yes. Vaikka sitä vielä kummemmin on säädettykään, mutta kyllä siinä kuvan saa, että millainen siitä tulee. Niin, yes. Ei muuta kuin onnea ensi kaudelle, kun kilpailet. Ehkä. Yes. Katsotaan nyt. Yes. Kiitoksia. Kiitoksia. Ja nyt löydettiin ensimmäinen SQ Entry 3000 luokan kilpailija. Eli kuka oot, mikä on auto? Saare Aki ja autona on Toyota Caldina. Vähän erilainen Avensis. Se on vähän erilainen jo. Ratti väärällä puolella ja 4 vetoa ja vähän enemmän tehoa. Mutta se on liikenteessä jännä, kun se ei paljon ulkonäöllisesti Avensiksesta eroa. Ei joo, se on suhteellisen Avensiksen näköinen kuitenkin ulkoisesti. Mutta mitä se laitteistoa siellä on? Siellä on aika ainakin pieniä supeja on ja sitten siellä oli etupäässä. Siellä on etupäälle on Helixin 6-kanavainen pääte ja passolle on 1-kanavainen Helixi ja passoina toimii sitten tuommoiset 6,5 radioaktivet ja etupää on rakennettu 3-tienä vähän sekalaisesti. Siellä on iridiumin midit, sitten on uraniumin keskarit ja mitkäs noin nyt olikaan noin diskantit, tommoset vähän niinku SPL-malli ja silkkikalotti torvidiskantit. Ainakin pitäisi kuulua diskantin. Kyllä ne joo, kun saa säätöihin, niin se on ihan hyvän kuulonenkin jopa. Se on kumminkin se silkkikalotti, niin se vaikuttaa paljon. Torvihan nyt on oma ongelma, mutta se säätämällä suuntauksellahan se vaikuttaa paljon. Kyllä joo, se on vähän alaspäinkin suunnattu, että se ei suoraan osoita päin näköä, niin se ei ole ihan niin raju. Ja ennen olit kuulemma painemiehiä, eli mitä tarinaa sieltä löytyy? No siis,
sehän lähti Max Boomista joskus vuonna nakki ja pajavasara ja sen jälkeen nyt sitten monta vuotta painepuolta ja nyt vasta innostui tämän auton myötä tähän SQ-puoleen. Siellä on ollut monenmoista rakennelmaa, on ollut seinää ja konttisettiä ja konttiseinää ja on ollut vaikka mitä. Eli kaikki on pitänyt kokeilla. Kyllä. Mutta sulla alkaa kohta tuomarointi, kunhan Laineen Mikko tänne eksyy, niin ei muuta kuin kilpailu onnea ja huomenna me nähdään, että miten se käy, toimii. Kyllä, kiitos. Kiitoksia. Mua vihataan niin viime vuonna Lainetta. Ja otetaan yksi tuomarien haastattelu. Eikö meidän linjalle, niin otetaan heti tästä Tilkase AP. No terve, terve. Mitenkä on alkanut lähtemään liikkeelle? Tässähän tämä pikkuhiljaa suunnitelma alkaa muodostua, että ruvetaan autoja tekemään, kun ruvetaan löytämään kilpailijat autoja paikalle. Niin saadaan tuomaroinnit käyntiin kunnolla. Kuinka monta autoa listalla? 12 autoa. Oho. Kyllä siinä saa ihan askarella. Kyllä siinä saa askarella. Kyllä tässä pitkä päivä tulee vielä. Ja joka tuomarille? Kyllä. Et 64 autoa ja kilpailusuorituksia 83 vissiin oli. Niin, ja jos miettii, että jokainen periaatteessa tuomaroidaan kolmeen kertaan. Kyllä. Eli kaksi tuomarointia ja asennus. Kyllä. Ja nythän tänä vuonna on uutena tuo, että entry-luokissakin on erillinen asennustuomari, vaikka normaalisti kuuntelutuomari on tehnyt asennuksen siinä samalla, mutta nyt on niin paljon autoja, että entry-luokissakin asennus sen tekee erillinen tuomari, niin helpotetaan sitä kuuntelutuomareiden kiirettä sit sillä, että käydään asentamassa auto niiden alta pois. Niin. Eli periaatteessa jos laskee, että niin jokainen auto tuomaroidaan kolmeen kertaan, niin se on periaatteessa 200 tuomarointia. Karkeasti. Kyllä siinä pitkä viikonloppu tuomareilla. On, ja paljon tulee menemään tuomarointia vielä huomiselle päivälle. Että todennäköisesti nuo haastavimmat luokat, että ekspertit ja näin, niin jää kokonaan huomiselle. Että niissä on niin paljon sitä läpikäytäviä kohtia, että siinä menee aikaa, kun ne käydään kunnolla läpi. Sitten kuitenkin Suomessa kun on ollut tuo tuomarilinja semmoinen, että pyritty siihen, että Euroopan kisoissa niin autot on aina mintissä, niin ne on täällä Suomen puolella jo käyty vähän tarkemmin läpi sitten parinkin kertaan, niin ei sitten tule siellä Euroopan puolellakaan sitten kilpailijoille yllätyksiä. Niin. Täällä otetaan kaikki pois, niin sitten ei ole ongelmia. Kyllä. Siihen on pyritty, että finaalit Suomessa, niin ne autot on EM-kisaa valmiita siinä kohtaa, että niillä voisi lähteä vaikka seuraavana viikonloppuna EM-kisoihin, jos päätettäisiin järjestää seuraavana viikonloppuna. Niin, onneksi ei taideta ihan. Ei. Nyt se on taas vähän auki, että milloin ne on ne EM-kisat sitten. Että Toivottavasti on ja saisivat nyt se uuden päätuomarin koulutuksen, niin saisi se uuden levy. Ja kyllä. Mitä on uhuttu ja ennusteltu ja toivottu ja että uusi säätökirja ja uusi levy ensi kaudelle, mikä piti tulla jo 2 vuotta sitten. Kyllä, se on tämän covidin takia viivästynyt nyt 2 vuotta. Et kyllä tässä jokainen odottaa, että päästään uuden säätökirjan ja levyn kimppuun, että siitä se sitten lähtee etenemään. Mutta kaikki riippuu siitä, että milloin uudet päätuomarit saadaan koulutettua Euroopassa. Niin. Eli tilanne normalisoitus. Kyllä. Viitteitähän nyt on siinä, että alkaisi pikkuhiljaa normalisoitumaan tämä homma. Sitä ei koskaan tiedä, mitä tuolla maailmalla tapahtuu. Niin. Mut toivossa on hyvä elää. No. Mutta ei, me ei enempää pidätellä, että ei muuta kuin onnea tuomarointiin ja kiitoksia. Kiitoksia ja onnea kilpailuun. Kiitos. Eli nyt äsken oli Tiilikainen asennustuomari, niin otettiin kuuntelutuomari seuraavaksi. Eli Tittosen Kari. Jep. Millä fiiliksellä on lähdetty päivää? Hyvällä fiiliksellä tietysti. Ja autoja on monta kuuntelussa tänään? Tänään on 8, huomenna 1. No, se on hyvä, että saa painottaa. Joo. Just tuossa laskettiin, että periaatteessa yhteensä 200 tuomarointia. Kun jokainen auto kolmeen kertaan, niin kyllä siinä on pitkä päivä kaikilla. 2 kertaa. Niin, mutta asennus vielä lisäksi. Asennus, joo. Niin. Silloin on 3 kertaa. Et kyllä suorituksia on tosi paljon. Kyllä niitä on. Mutta se on
Niin et ole vielä kerennyt kuuntelemaan yhtään autoa? En ole vielä kerennyt kuuntelemaan. Odotan, että Tilari kuuntelee ensin. Se on tänään ensimmäisenä kuuntelijana. Ja joo. Mä oon seuraavana. Veikkaapa pikkuveljen sijoitus. Joo, se on vaikea sanoa. Kovat pisteet toi Kimmo veti, että... Ei, mikään luokka ei ole... Ei voi veikata missään luokassa mitään varmasti. Nyt on tosi tiukka. Totta kai mä toivon, että Broidi voittaa, mutta... Mutta huomenna se nähdään. Huomenna nähdään. Hei. Kiitoksia tästä. Kiitoksia. Joo, kiitos. Siellä on virallisen kisaraportin tekijäkin kuvailemassa. Ja kun Tommi valmistautuu omaan mittaukseensa, niin vähän lisää tästä ESP Trunk 1000-luokasta. Eli tässähän on budjettiluokka, laitteiston hinta, yhteenlaskettu hinta saa olla maksimissaan 1000 euroa. Ja niin sanottu tulokasluokka. Millä formaatilla sä soitat? Ja käytetään tuomarien antamia virallisia tiedostoja, eli ei pysty itse miksaamaan sinne jotakin boosteja. Se on mukavaa, että nyt on tosiaan Emman kilpailijamäärä on kasvanut valtavasti ja nytkin tässä 1000 euro luokassa 5 kilpailijaa. Niille, jotka väittää, että Mikkolainen ei ole passupäin. Kilpailijoille sellainen vinkki, että sitten kun annatte luvan mittaukselle, niin ihan reilusti peukkua pystyy. Niin. Ja kun Tommi saa siellä merisään kuunneltua, niin sitten lähdetään mittaamaan. Ja Tommilla lähdetään mittaamaan ovet kiinni piikkilukua. Kuljettajan penkin asento pitää olla sellainen, että autoa pystyy ajamaan. Se on yksi asia, mitä tuomarit tarkastaa. Ja tuomarit tosiaan asettaa tuon mittarin penkille. Peukku tuli kilpailijalta. Mittari lähtee liikkeelle. Ensimmäinen töräytys 146 desibeliä, 146,2. Siinä on komea piikkilukema, 1000 euroa luokkaa. 146,2 tällä hetkellä. Nostaako kilpailija vielä lukemaa? Yrittää ainakin. Ja kellosta loppuu aika, se jää pysyväksi tulokseksi. 146,2. Thank you.
Paljon lähtee painetta tänään? Katsotaan, jos saadaan 150 rikki, niin se olisi ihan hyvä. No niin. Olen ihan tyytyväinen sille. Se selviää kohta. Ja näin tiimikaverit auttu paikalle. Ihan ensin jännitteen tarkistus. Markon kanssa useampana vuonna. Mitäs meillä täällä tapahtuu? Katsottiin, että jännite on ok, että saa olla 14,6. 12 ja puoli ja rapiat sieltä tuli, se on ok. No niin, hieno homma. Mutta Marko valmistautui ovet kiinni mittaukseen 4 woofer luokassa. Peukku tuli. Piikki lukema ovet kiinni. Varovasti lämmittelee 130,9, 139, 140, 151,0. Edelleen nousee 151,1. Mitenkä, koittaako Marko vielä nostaa? 10 sekuntia aikaa jäljellä. Sieltä tuli vielä yksi yritys, 151,1 pysyy voimassa vielä. Ja se jää myöskin viralliseksi lukemaksi, 151,1. Marko Hokkanen. Sitten ovet auki, keskiarvo. Keskiarvo Marko Hokkanen. Ja seuraavaksi Krista-Annika Leppäkari, Seat Ibiza. Siellä se onkin jo väijyssä mittarille päin. Ja nyt Krista ei varmaa. Ajaa tuonne päin. Käännä rattia. Vähän ruuhkaa on täällä. Mutta Krista on kanssa muutama vuoden kiertäen kolman kisoja. Tänne päin. Siellä on kanssa Kristan autossa panostettu vähän muuhunkin kuin passoihin, eli sitä kannattaa kans käydä vähän vilkaisemassa. Viimeinen kisaaja Tronk 4 woofer luokassa, Krista Leppäkari ja Osku Jalkanen valmistautuu. Mikäs toi mikin tarkka paikka on? Tossa se on, en muista ulkoa paljon se oli toi senttimäärä, mutta kuljettajan penkillä niin, että mittari on noin kuljettajan korvien kohdalla. Niin, jännitteen tarkistus. Kun Mikko siirtää perseensä pois tieltä. Ja. Krista, jännittääkö? Viimeiset tarkistukset. Ovi meni kiinni. Onko kilpailija valmiina? Peukku tuli. Piikki lukemaan, lähdetään hakemaan. 150. Aloitetaan 150,7. Sitten pientä säästelyä.
20 sekuntia aikaa. Yrittääkö hän nostaa vielä lukemaa? 150,7 tällä hetkellä. Aikaa jäljellä vielä 5 sekuntia. Nouseeko? Ja näin tämä jää myöskin viralliseksi. 150,7. Ovet kiinni. Kristianika Leppäkari. Ja seuraavaksi otetaan ovet auki keskiarvo. Ja sen jälkeen armotonta akkujen latausta seuraavaan luokkaan. Pieniä teknisiä murheita. Se kuuluu lajin henkeen, kun pyöritään tuommoisissa desibeliluvuissa, niin tuppaa irtoamaan jotakin. Joskus ne on liittimiä ja joskus ne on kartioita ja kaikkea siltä väliltä. Päätteet ja kaikki on päällä, mutta... Mut sitähän yleisö tulee katsomaan, kun kartion palat lentelee ja rokki soi. Kello lähti käyntiin, eli nyt on 5 minuuttia aikaa saada laitteisto ovet auki mittausta varten. Sen jälkeen kilpailija toiseen suoritukseen merkitään nolla, mikäli ei saa asiaa korjattua tai sitten anotaan muilta kilpailijoilta lupa. Mutta nyt saatiin Ibiza soittokuntoon. Lähdetään ovet auki keskiarvoa hakemaan. Tämä meni kuin formuloissa. Minuutti 12 sekuntia oli korjaustauko. Hengitä. Ilmeisesti etupään kanssa oli jotakin ongelmaa. Nehän pitää myöskin kuulua tässä painemittauksen aikana. Peukku tuli, ovet auki mittaukseen. Onneksi olkoon. Nyt uskaltaa kisaa ja hengittää. Se oli kyllä aika hapeton suoritus, kun vieressä seurasi. Ja Kristan jälkeen Osku Jalkanen, Wall Limited-luokka. Hänen jälkeensä Toni ja Harri. Sitten Janne Paajanen. Mutta Osku Jalkanen seuraavana. Toinen luokassa. Hei, onko tää se oranssi kätti? Täällä on Audi ja Volkeria ja Seattia löytyy kyllä melkein joka luokasta. Jokki sanottiin, se on harvoin. No niin, Wall-luokka, mitä tarkoittaa? Autossa tuulilasin vieressä on A-pilari ja etuoven takana on B-pilari. Ja B-pilarin etulinjan taakse voi rakentaa seinän ja siinä on sitten nämä tavallaan tuo passo. Ja rakenne pitää pysyä sitten tuon B-pilarilinjan takana. Muuten onkin sitten lompakko ja mielikuvitus vaan rajana. Ja suomalaiset on kyllä tehnyt perinteisesti kovia seinäautoja, joita eurooppalaiset kiroat, miksi ne soi niin lujaa.
Osku Jalkanen valmistautuu omaan kisasuoritukseen. Vähän sydänääniä sieltä otettiin kokeeksi. Peukku tuli. Piikki lukemaan, lähdetään hakemaan. Ovet kiinni. Osku Jalkanen. Varovasta aloitusta 128. 104.1.2. No niin, 154.1. Tuo 126, niin Skou Jami huutaa yhtä lujaa. 154.1 tällä hetkellä. Nostaako hän vielä? Ei, se jää viralliseksi lukemaksi. 154.1. Osku Jalkanen, ovet kiinni. Ja sitten ovet auki. Keskiarvo. Ja sieltä tuli mittalupa. Ovet auki. Ja näin. 144.8 Osku Jalkanen. Täällä on myös panostettu tuohon ulkonäköön. Painemittaukset takana, ootko tyytyväinen tulokseen? Oon, kaikki on ehjä ja niin. Tulokset oli niin kuin piti. Sehän se lienee tärkeintä, että mitä ei hajoa. Kyllä, juuri näin. Yes. Niin, jännättää miten muut soittaa. Kyllä vaan. Kiitos, kun jaksoit katsoa tämän jakson, niin me jatketaan kilpailua ja jatketaan videoita seuraavassa jaksossa lisää, niin katsotaan mitä autoja vielä sinne saadaan mahtumaan. Kiitoksia.